Kevät on jo pitkällä ja suojahaalaria tarvitaan. Rukkaset on kanssa hyvä olla olemassa. Se on tiukka se. Ei kumisaapas jalassa mene, että se pitää pukeutua toisinpäin. Riittääkö noin pitkällä miehellä vielä pituus tuossa haalarissa? Hyvin piisas, mutta kestääkö tuota kyykistä? Joo. Onko se L vai X? Sitten vielä myssypää. Se kun tulee vetoketjulla kiinni, niin se voi olla sitten se pituus.